Moi! Mun nimi on Paula Noronen, olen kirjailija. Olen kirjoittanut muun muassa Supermarsua, Yökoulua, Hulluja satuja. Ja olen mukana Lue ja liiku Helmarit lentoon -kampanjassa suojelijana. Ja tämän kampanjan tarkoitus olisi innostaa lapsia ja nuoria lukemaan ja liikkumaan päiväkodeissa ja kouluissa ympäri Suomen. Ja tämän kampanjan kohokohta on tietenkin ensi kesänä heinäkuussa Englannissa pelattava Helmareiden EM-lopputurnaus. Tämä kampanja on jatkoa viime vuoden Lue ja liiku Huuhkajat lentoon -kampanjalle, ja se keräsi yli 2000 ryhmää ympäri Suomea päiväkodeista ja kouluista. Lukemiseen ja liikkumiseen voidaan kannustaa esikuvien avulla. Ja sen takia tässä kampanjassa esimerkiksi tulee tervehdyksiä, haasteita, tehtäviä Suomen maajoukkueiden pelaajilta. Jokaiselle tähän osallistuvalle porukalle, luokalle, ryhmälle, mikä tahansa, annetaan oma helmipöllö, jolle aletaan keräämään sulkia erilaisten tehtävien ja haasteiden avulla. Eli ilmoita ryhmäsi mukaan ja lähtekää tähän mahtavaan, hauskaan, liikunnalliseen seikkailuun, jossa tarinat on keskiössä. Ja liikunta.